No niin, morjesta morjesta YouTube, täällä Tobiaskin Minecraft Survivalin parissa. Eli pistäkää kommentteihin, että mitä te haluatte, että mä rakennan, mutta ensiksi me aloitetaan tekemällä talo. Ja nämä puut näyttää tällaisella tyhmyltä, koska mulla ei voi olla nää länsi päällä. Että ei logita, joten se on vähän paskempi juttu. Niin. Aloitetaan tekemällä talo. Ensiksi maan alla vaikka. Sitten voidaan laajentaa sitä. Ja kato. Sopivasti tällainen dark oak metsä. Tuohon. Tää on se paikka. Eli tikkuja ja hakku. Hakkua tarvitaan ensin. Eli näyttää tässä aika ison luolakulon. Näin. Ei, en sitä siitä aluksi isoa tee, mutta aikanaan suuren. No, tehdään keviä kuin nopeampaa. Eli tuolla on porsas. Toinen. Yes. Pienellä hetken. Pörjää. Oi, 3. Täällä on ihan hullun asioita. No, laitetaan kaikki. Ja nyt koska meillä on puhuta kiveä, ei tarvi syödä raakananeita. Ai niin, näistäkin sai ruokaa. Nopeaa. Toinen. No mikä tässä nyt tommonen tapos siellä? Mie en nauti tästä. Kohta tää joku creeperin niskaan tuolla. Jaa. Alkaa tulla. No ei siis. Ei vielä. Tuolla oli. Täällä on meidän talo. Missä meidän talo on? Tässä. Tarvitaan puuta. Että voidaan paistaa nämä meidän ruoat uunissa. Noin. Tuon. Mitä? Ei siihen. Siihen. Noin. Laitetaan uuni. Täällä on kuullut skeletonin ääniä. Eiköhän toi riitä näin alkuun.
tarvittaa lisää puuta vaan uuniin. Voitais samalla hakata lattiaankin. Eiku ei. Lattialle on toiset suunnitelmat. Alkaa tulla yö. En tuun tollanen, niin voi hakkas sisään. No niin. Ai mä vaan tässä sänky. Heh. Aika tyhmästi tossa uuni. Olisi hyvä, jos tuohon sankyynkin tulisi raita ja laittaa eri väristä villaa, mutta... Nyt vaan nukutaan. Yhden yli. Ei tyhmää, että yö menee, mutta uuni ei painaa sitä yhtään. Tuolla on sisään putsaa. Annetaan niitä nyt olla, koska me ei tarvita niitä. Eli mä ajattelin, että mä teen lattian ton brikeistä yli. Ja siihen tarvii puuta paljon. Koska puu on polttoaine. Ja mä tiedän, että sillä on koalia. Mutta koska en jaksa käydä hakkaa sitä, niin... Ei. Kato sitä. That's how simple it is. Noin. Mitä? Voisi ottaa tuo pois tosta. Näin aluksi. Tai aluksi. Siksi aikaa, kun sitä ei tarvi. Ja noin. Nyt odotellaan. Voisin itse asiassa sillä väliin hakata tästä tätä pois. Noin. Vähän tyhmemmän näköinen. Ja, mutta... No niin, nytten on tätäkin hieman sulanut, joten vaihdetaan lattia vähän lisää. Oikein me saadaan jopa koko lattia vaihdettua. Shit. No. Puuhakulla sitten. Tuota on turhaa kautta, kun se laitetaan kuitenkin takas. Totas. Riittää. Joo, yksi jäi. Dun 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 dun. Ei jäänytkään. No niin. Eikö nyt tämä jakso ollut tässä? Joten nähdään ensi videossa. Hei hei!